6 eka. Käy. Minä olen Malisen Miikka, minä olen Pudasjärveltä kotoisin. Ja minkälainen vuoden herkkufinalisti sulla on siellä? No tämä on semmoinen juustomättö. Minkä tyyppisen kouluarvosanan antaisit sun burgerille? No oiskohan 1–5 niin 5. Miksi just sun purilaisen pitäisi voittaa tää kisa? No koska se on minusta hyvä ja kaikista parhain, mitä minä olen ikinä nähnyt tai kuullut. Mistäs idea siihen lähti? No minä näkin. Minä olin jo viime vuonna osallistuin siihen ja sitten nyt minä päätin, että pitää kokeilla uudestaan, jos nyt olisi vaikka parempi on, niin nyt tarppasin. Mitä se pitää sisällä? No, siinä on ketsuppia, sipulia, suolakurkkua, paprikamajoneesia, jäävuorisalaattia, cheddarjuustoja, pihvit, grillimaustetta, cheddarjuustoa, sitten on pihvit, grillimaustetta, pekonit, cheddarkastike. Saa maistaa. Herkku. Mä oon sun herkku, todella.